kotiin murtaudutaan. Nukun pistoli mun tyynyn alla. Sitä tottunut on käyttämään. Nyt tulee ruumiita. Mä oon paska josta ja olen kyllästynyt Bostoniin. Siks nukun, siks natini mun tyynyn alla. Mun eläkesäästö huijataan joka yö. Mä oon varma, et ne on yöntinot. Kananmunatkin ne kaupasta syö. Ja tuolikaapissa vetää kuivat. Olen kyllästynyt hökkäämään, koska olen läski. Siksi se ventralalla. Olen kylläinen muravainen ihta. Boston on masmatsussissa vaation pääkaupunki. Pokassa kuron ja patlinen joka se on iso ranko, joka syö ihmisiä. Ja patlinen tonkia on aika erikoinen, vai mitä? Toisin kuin olisi arvannut, kassaton kuro ei syö kuivan muona kaapista, koska se on niin iso, ettei se mahdu normaali kokoisen keittiöön. Ja luurankot ei yleensä tupakoi, paitsi tämä vankohin maalas tupakoi vasta luurankosta. Vitun luurankot, ei olisi pitänyt sanoa tuota, koska nyt mun luuranko yrittää karata. Sinne meni mun luuranko. Mekni paskaksi kun keist oli Mä haluan supata nekin ne kaapista syö. Nyt ymmärrän pyynnön joka sai minut suun. Olisi mä oisikaan jos lähtisit kotiin. Minä uudistan tämän maan ja minä saan katua. Merihirviö söi minun jäteeni. Niin puhtas että tällä voit melkein syötä kohta. Minä voin ostaa koko maailman. Lähetä minut mun kalaselle joonaan. Minä löysin kynttilän ostan kannasta. Niin minut herran mituhin raadon haluaa tavata meidät. Matkustaa maailman ympäri kahdeksan kymmenessä päivässä pimeille markkinoille on tullut jättimäinen kerran pimeätä viimaangi. Soitaan pankkiin ja kysyy missä alkaen viimsi kymppiset ovat olleet toiselta olen mustia smirvan kanssa landelle mun tehtiin mun kotiin mun taulutaan joka yö. Olisi pitänyt osata arvostaa sitä mitä on. Kuule mun toive, mä haluan mun luurankon takaisin. On sama fiilis ku Skinnerillä kun sen selkäranka revittiin irti. Tällä koiralla on vielä veiä luuranko. Voisinkohan minä varastaa sen? Tee nyt. Voi ei, karman kosto lankeaa päälleni ja minä uudelleen synnyin koirana. No ei tämä niin kauhea voi olla. Toivon että opin läksyni nyt. Katsoin tänään Helsingin, siitä pidin. Ja en mahdukaan enää sänkyni alle, koska olen läski tietenkin. Tuntematon potilas, teematon teemusta. Kesäkuu vuonna 86. Ei se enää takas kadonnut. Untoroman kusubronto. Raitipalun tielle ravannut. Sain eilen hoidon sotilaskodista. Vaari pois on päässyt kodista.
vaikka ymmärrän pyynnön joka. Kuule mun toive, mä haluan olen. Terveisin tun sahur.